Ehi, male questo! Male! Male! Oh, ma tu bene! Fate! Oh, ehi, mo! Basta! Non cai, non cai! Che merda, va? Che merda, va? Parece un sea! Vastustaja johtaa 2-0. Antti, 4 minuuttia! 2-0! Mene, mene Antti, loppuun asti 3 minsaa, vähän reilu! Antti, 3 minuuttia! Mene, mene! Loppuun asti, Antti, loppuun asti! Jatka, Antti! Älä anna otetta! No niin, Antti, 2-0! Mene! Kenne! Kaveriin kiinni! Anna mennä, Antti, vaan! Anna mennä vaan! Antti, 2 minuuttia! 1 sviippi! 1 sviippi ja voitat sviipillä! Minuutti 40! Antti, 1,5! 1,5! Come on, this way!
braça cabeça. Fica aí. Vai jogar. Vai jogar. Tamure. David, pula na mente e não viva os portais. Isso. Minuutti! Minuutti, Antti! Antti, minuutti! Väkisin vaan! Antti, nyt siihen jalkaankin! Antti, 35! Puoli minuuttia, mene! Anna mennä! Väkisi! Antti, väkisi vaan! Jalkaankin! Mene! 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 Jalkaankin! Antti! Loppuasti, alasvienti, sä voitat alasviennillä. Täysiä jalkaankin, terävästi. Alasvienti. Antti, täys, mene. Ei läpyjä vittu nyt. Mene!